Toivoisin niin, että mä voisin kerrankin olla susta ylpeä. Parempi työtön ja kännissä kuin pelkästään työtön. Väkevät on miehellä bensiini, täytyy sanoa. Tässä nyt törmäillään jatkossakin hiihdon merkeissä. No niin, minun nimeni on Ilmo ja tapaani tulet tuntemaan. Sinun veri on silkkaa dynamiittia. Aina. Sen mä haluan, että sä et pilaa tätä mahdollisuutta. Toivo, eihän varajohtajat mitään pilaa. Ilmoittaudut sitten maanantaina isänmaan palvelukseen. Onhan nyt muovipussia helvetin eri asia kuin joku tommonen vanha äijä. Mitä siitä tulee, kun menee puurot ja vellit sekaisin? Hopi, hopi! Hopi itsellesi vaan. Pieni, mutta pippurinen. Nyt vaan katsotaan, miten pitkälle asenne riittää. Onko se totta? Ootteko te hukannut meidän veret? Kyllä näin on käynyt. Mitä harrastelijoiden pelleilyä tämä oikein on? Suomi on noussut takaisin valjoiden joukkoon. Onhan se elämys, kun pääsee tommoseen porukkaan. Joo. Mutta kukaan meistä ei ole synnitä. Minä vaan haluan varmistaa sen, että riittää punasoluilla nestettä uiskennella. I give you 10 seconds to find the money. Tämä sitä saa, kun on veripussi jollain. Jalaputa ei aivoja. Anna mä imän sun verta. Poliisiraportissa luki, että eivät puhu tunnistettavaa kieltä, eivät eurooppalaisia. Koko Suomen hiihtoliitolla on sinulle kysymys. Oletko sinä isänmaallinen mies? Isänmaallinen mies. Verta kupataanko lepakko luolassa? Sitä se on varajohtajan työ.